Seppo, onko sulla minuutti aikaa? You have to little bit open this Mr. Mitä? Mä en oo tehnyt mitään. Suolahan annettiin hervana valtaväylällä. No nyt sitten. Kuka soittaa? Nyt jos... Vois suomalaiselta jääkiekolta No se on kaikki. olemaan tunnin kuivista! Ja hei! Mä en tiedä miksi mä edelleenkään heiluttelen tätä kättä tässä näin, mutta tervetuloa taas takaisin A State of Cloud Data Warehouses talk showhun. Ja tällä kertaa mulla on uusi vieras. Vieras, joka on tuonut meille kaikille tutun Räikkösen Kimin omana idolinaan. Ne, jotka on aikaisempia jaksoja katsoneet, tietävät, että vieraat tuo tänne mun omaan pikku talkshowhuni oman idolin. Ja näiden blogivideoiden, tai miksi nyt ikinä näitä halutaan kutsua, niin ideana on käydä läpi semmoisia konsepteja, mihin me data-engineerit törmätään tai data-arkkitehdit, ja pikkusen purkaa siitä, että mistä tästä on oikeasti kyse. Siitä se otsikko breakdown, mikä on itse asiassa illan vieraan oma idea. Haluaisit sä esitellä itses? Kuka olet? No aloitetaan kuka olet, eli se tulee sinne kuuluisaan alareunaan. Joo, mä oon tosiaan Lars Vilén töissä täällä Recordlilla. Data Engineer nyt on varmaan se virallinen titteli, mutta teen kaikenlaisia datajuttuja, data pipelineja, visualisointeja, kaikenlaista datahommaa. Vähän myös jotain suunnittelua. Okei, eli all rounder. Eli toi kuulosti hyvin samanlaiselta, mitä on vastauksia tullut silleen virallinen titteli. Eli ensimmäisestä videosta tuttu Rasmuskin sanoi, että kai se virallinen titteri on data engineeri, vaikka mies osaa, niin kuin mä tiedän, että sinäkin osaat kaikkea, eli se voisit olla arkkitehti tai Power BI-analyst tai no niin, mitä näitä kaikkia on. Business analyst taitaa olla oikea titteli. Meillä on tämän videon aiheena ESG ja CSRD. Ennen kuin mennään niihin aiheisiin, niin on ehkä pakko nostaa tämä kissa pöydälle, että Räikkösen Kimi ei taida olla tunnettu tästä, ainakaan en tiedä, että onko hän kuinka tunnettu tästä sustainability-teemasta, mutta minkä takia sä olit valinnut Kimi? Joo, no Kimi tuli valittua, että ei mulla ehkä niinku semmosia isoja idoleita ole ehkä ollut lapsuudessa tai näin, mutta kun asiaa mietin, niin Kimiä on tullut kumminkin seurattua silleen, että isän kanssa on katsottu formuloita. Ja seuraat edelleenkin? Seuraan edelleenkin, joo, ja sieltä Kimiä on vahvasti tullut kannustettua ja näin, niin tässä otettiin näitä McLaren-aikojen kuvia, kun on niitä ensikosketuksia itse saanut ja niitä ekoja muistikuvia, mitä on tullut Kimistä. Mites nyt, kun no, suomalaisten suhteen se tilanne ei ole ehkä niin hyvä, niin mitä sä nyt tällä hetkellä ehkä fanitat eniten? Hyvä kysymys. Ehkä Tallinna, varmaan McLaren edelleen tällä hetkellä. Nyt on sille ollut mielenkiintoista seurata sitä tasaista vääntöä, mikä tästä kaudesta on tullut, mutta Joo, Verstappen ei ole päässyt tällä kaudella niin kuin ihan loistamaan. Niin ei, alussa oli vahva, mutta nyt on tasottunut sitten, mutta ehkä Lando Norris, Lewis Hamilton on ollut sellaisia, mitä on kumminkin pitkään tullut seurattuja ja isoja nimiä, samoin Fernando Alonso, mutta ehkä nyt on semmoista yhtä isoa suosikkia. Toivotaan, että Bottas saa vielä ensi kaudella jatkaa ajamista ja ehkä voisi käydä tämän kehitystä parempaan suuntaan, niin pääsisi taas näyttämään taitojaan. Niin katsotaan milloin se Audi tulee sinne sarjaan. Ja se on hyvä nähdä, että vanha herra Alonso on edelleen niin kuin osa faneja täällä näin. Mutta ehkä tästä hyvänä aasinsiltana on se, että ehkä ne kuuluisempia videoita, minkä mä varmaan nostan todennäköisesti tähän videolle, on sitä, Kimihän ei ole tunnettu siitä, että hän raportoisi paljon kisan aikana, mutta sen mä ymmärsin, että kisojen ulkopuolella hänhän oli todella tietoinen siitä, mitä autoon kuuluu säätää ja mikä on vikana. Että se peli toimi hyvin, mutta sun ammattina on tällä hetkellä tehdä juurikin isona kattoteenamana sustainability-raporttia. Sä teet meidän yhdelle isoimmista asiakkaista raporttia ja sä oot tehnyt sitä
tiimin kanssa noin vuoden päivät jo. Vähän yli vuosi. Eli vähän niin kuin maadotan tätä keskustelua, eli sulla on todellakin niin kuin ihan data-ingenieerin näkökulmasta kokemusta puhua tästä aiheesta, että tämä ei ole silleen niin kuin markkinointimielessä, että otetaan täältä nyt joku toimistolta ja tule puhumaan vaan tästä CSRDstä ja ESGstä, niin ehkä aloitellaan silleen, mulla on jotain omiakin ajatuksia, mitä nämä vois olla. Mulla on Skodassa DSG-vaihteisto, se on se parempi, mutta pystyisit sä selittämään todella lyhyesti, mitä tarkoitetaan, kun puhutaan CSRDstä ja ESGstä? Joo, aloitetaan vaikka siitä ESGstä, mikä on ehkä se yleisempi ja tutumpi termi, eli se tulee noista sanoista environmental, social and governance. Joo. Ja niin kuin siitä yleisesti käytetään ehkä semmoista sustainability, eli kestävyys kattoterminä, eli puhutaan siitä, mitä vaikutuksista, vaikka niin kuin puhutaan yritysnäkökulmasta, niin vaikutusta on niin kuin tähän planeettaan, eli se environmental, social on sitten niin kuin ihmisiin ja yhteisöön, ja sitten governance on sitten taas se niin kuin johtaminen ja nämä läpinäkyvyys ja tällainen siinä yrityksessä. Ja tästähän on ollut jo niin kuin, olemassa olevia tiettyjä vaatimuksia sitten niin kuin tietynlaista raportoinnista ja niin kuin eri standardeja, ja nyt CSRD eli Corporate Sustainability Reporting Directive, mikä tulee EUsta. Okei, mä voin onneksi tekstittää sen tähän näin, mistä se on. Eli se tulee EUsta ja se on niin kuin, ESG on se iso katto, löyhä termistö. Niin kyllä, se on ainakin se, mitä on niin kuin paljon aikaisemmin puhuttu, ja sehän CSRDkin menee noihin samoihin kategorioihin sitten, eli se niin kuin, siellä on se environmental, social ja governance puoli, ja sitten sen alapuolella on paljon tarkempia asioita, kvalitatiivisia ja kvantitatiivisia mittareita, mitä pitää raportoida. Ymmärsikö oikein, että sanoit, että ESG-raportointia on ollut jo pidemmän aikaa, mutta tämä CSRD on nyt sitten EUn vaatima? Niin kyllä, että kyllähän niin kuin yritykset on tehnyt jo niin kuin tietynlaisia vapaaehtoisia raportointeja, ja sitten on ollut tällaisia ESG-sijoituskohteita ja tällaisia, vaikka niin kuin ulkopuoliset tahot on määritellyt, että mitkä yritykset on niin kuin kestäviä ja näin. Että osakkeessahan se varsinkin näkee, niin. Että mikä on heidän vastuullisia. Niin kyllä. Ja tiedätkö, tämä ei ehkä kuulu siihen, mutta tämä on EUn asia. Onko sä yhtään tietoinen, miten globaalisti, onko muita sanahirviöitä? Mä en tiedä, onko niinku muita tällaisia niinku raportointivaatimuksista niinku tällä hetkellä, että ehkä näissä EU yleensä menee kärjessä, mutta voin olla myös määrässä, että jossain muualla olisi jo jotain, että tietysti me eletään tässä EU-kontekstissa aika vahvasti, kun Suomessa asutaan. Niin. Joo, ja siitä ehkä aasinsiltana onkin sillä lailla, että miksi me kaksi data-ingenieria, miksi me ylipäätään puhutaan tämmöisistä nimihirviöistä tässä näin, kun aikaisemmat aiheet on ollut jotain DPT:tä ja Gen AI:ta ja muuta vastaavaa, niin miksi ja kenen pitäisi tästä olla ylipäätään kiinnostunut? Että lehdistä lukee, että tulee tätä raportointia, mutta kenen tästä pitäisi olla kiinnostunut? No se niin kuin nyt alkuvaiheessa koskee varsinkin just tämmöisiä tosi isoja yrityksiä, joita mun mielestä niin kuin aikaisemmat niin kuin tämmöiset talousraportointi, EU-määritelmät, en nyt muista niitä direktiivejä sieltä on niin kuin vaatinut, että ne toteuttaa niin ekana näitä yrityksiä, että niiden pitää nyt 2025 tehdä eka raportti 2024 vuoden datasta, ja sitten se niin kuin asteittain menee niin kuin pidemmälle, että lopulta sitten niin kuin myös ihan niin kuin pienet ja keskisuuret yritykset. Eli meidänkin firma tulee tälle? Joo, siinä on tiettyjä rajoja mun käsityksen mukaan sitten niin kuin liikevaihdosta, tai tavallaan missä nyt menee se koko raja, ja on niin kuin tämä asset-arvot, ja eli tästä voidaan nyt myös päätellä, eli asiakas, jolle sä teet tätä, ne aina kuuluu tähän isoimpaan kategoriaan, kyllä. Jolloin isot on jo tästä niin kuin heränneet, heillä on jo tähän näin, niin kuin, että tämä pitää tehdä, tätä on tehty ja tätä on harjoiteltu, mutta nyt
tämä tulee sitten koskemaan ennen pitkää myös sitten koko Suomen niin kuin PK-sektoria, missä... Niin, ei nyt ehkä ihan koko, että siellä on niitä tiettyjä rajoituksia, mutta se tulee koskemaan. Ja toki sitten kun mennään pienempiin yrityksiin, niin se vähän on rajoitetumpi se, mitä pitää raportoida. Mennään siihen myöhemmissä videoissa. Mä tiedän, että tähän on erilaisia, että millä lailla se koskee esimerkiksi meidän yritystä, mutta pointti taitaa olla se, että tulevina 2025 isoja yrityksiä ja sitten pieniä ja keskisuuria milloin? No tuossa tulee mun mielestä 26 tulee, sitten se vähän niin kuin pienenee ja sitten olisi 27 se pienenee vielä. Joo. Ja sitten taisi olla, tai niin kuin tarkoittaa, että se on se eka raportointivuosi. Ja sitten 2029 se tulee vielä koskea yrityksiä, jotka on niin kuin EUn ulkopuolella, mutta täyttää tietyt kriteerit sitten. Okay. Eli tarkoittaa sitä, että jos sulla on liiketoimintaa EU:ssa, niin sun ja sä oot tarpeeksi iso yritys sitten, siihen on vielä omat rajansa, niin sitten alkaa raportoimaan myös sitten tätä asiaa. No silloinhan tämä tavallaan se mun ensimmäinen kysymys siitä, että onko muissa maissa omaa vastaavaa standardia, niin ei välttämättä tarvita, koska jos sä haluat tehdä liiketoimintaa EU:ssa, niin sä olet alisteinen. Ja taas kerran se huomio, mitä on ollut aikaisemmissa videoissa, mä en ole ihan 100% varma, milloin tämä tulee ulos, mutta tässä on ollut juuri viime aikoina puhetta siitä, että miten tietyt Gen AI-malli, Llama 3.2 ja Applen iPhonein nämä eivät tule käyttöön, koska EU-laki sanoo, että ei. Niin nythän tätä kääntäen käytetään myös sitten, jos haluat tehdä EUn sisällä bisnestä, sun pitää noudattaa. Kyllä, sulla tulee lisää raportointivaatimuksia, että sitten niin kuin, on se ihan hyvä niin kuin siinä mielessä sitten, että yritykset, jotka on, niin kuin, että sä et voi vaan laittaa yritystä EUn ulkopuolelle ja tehdä liiketoimintaa sitten EU-hun, onhan siinä muitakin haittapuolia sitten, mutta että sä et voi kiertää tätä niin kuin kestävyysraportointinäkökulmaa myöskään. Mutta ehkä tämä niin kuin se aasinsiltana on silleen, että sinä, joka täällä katsot, jostain syystä olet ajautunut tälle videolle, niin tämä ei koske pelkästään niitä isoja yrityksiä, mitä sä näet jossain Hesarin Nasdaqin listalla. Eli se tulee koskemaan myös kaikkia pienempiä lafkoja. Eli se, mistä me nyt puhutaan, tulee koskemaan myös suakin ennen pitkää. Mutta ehkä sitten, moneskohan kerta tämä on, pitää laittaa joku laskuri, että monta kertaa mä käytän sanaa aasinsilta. Jenkkiläisissä videoissa ne käyttää välillä tämä Linus, niin se käyttää a segway. En tiedä, onko se sen yhtään parempi, mutta no, miksi me puhutaan sitten tästä asiasta, että me ollaan data engineeria, eikö tämä ole ehkä semmoisen isompien, käytetään nimitystä Big Four konsulttitalojen selvitystyötä, eikö he hoida tämän raportointi? Mihin meitä tarvitaan? Niinhän sitä voisi ajatella, mutta tosiaan se menee enemmän niin, että heitä käytetään yleensä sitten apuna siinä niin kuin määrittelemässä sitä, että tähän liittyy kaikenlaisia analyysejä siitä, mitä sitten pitää oikeasti jokaisen firman raportoida, sitten lopulta kun on päätetty, että se mitä pitää raportoida, niin sitten jostain se data pitää saada sinne raportille. Ja silloin teikäläinen astuu kuvaan. Niin kyllä, sitten aletaan suunnittelemaan, että no missä se data on. Tämä kestävyysdata niin kuin menee koko sen organisaation läpi, se leikkaa tosi monta palaa tai lähes kaikkia, niin tavallaan siinä sitten pitää alkaa yhdistelemään sitä dataa tosi monesta eri paikasta, tosi monen eri näkökulmaan, ja sitten niin kuin, pitää löytää datalähteet, mallintaa se data, saada se sinne raportille, niin kuin, että lopputuloshan on sitten se iso CSRD-raportti, vähän niin kuin tämä tilinpäätöstyyppinen kertomus, mikä tehdään. Niin, tätä mä meinasin, että tämähän kuulostaa ihan normaalilta raportointityöltä. Eli nyt se, mitä raportoidaan, on vaankin kaikkeen huulilla. Eli näitä on ollut aiemminkin historiassa. Eli oli tarvetta raportoida näistä henkilötiedoista. Niin sitäkin ajateltiin, että se on joku iso mörkölli, mutta loppujen lopuksi se oli raportointia siinä, missä muutkin. Ja tämä on ehkä vielä
todella lähelle niin kuin FINA-puolen raportointia. No kyllä just, että niin kuin tässä halutaan ehkä tuoda tästä kestävyydestä vähän niin kuin samanlainen asia kuin siitä FINA-raportoinnista siihen rinnalle, että yrityksillä niin kuin, että se on niin kuin vähän yhtä tärkeä asia ja niin kuin, siihen liittyy myös samoja niin kuin velvoitteita, että se kaikki data pitää olla auditoitavissa ja tälleen näin, että niin kuin, sä et voi vaan nyt heittää, että meillä ei tule mitään päästöjä ja vähän me käytetään vettä täällä toimistolla, mutta näin, että sun pitää oikeasti näyttää, että mistä se data tulee ja mihin se laskelma perustuu. Ja silloin puhutaan ihan puhtaasta data engineering raportointityöstä. Kyllä. Kiitoksia. Tämä on ehkä se konteksti, mistä me tullaan nyt puhumaan parin videon ajan. Seuraavassa videossa me varmaan hypätään niin kuin varsinaiseen toteutukseen, eli nyt ollaan niin kuin päästy siihen kohtaan, että Lars puhuu toteutuspuolesta, eli me ei tulla puhumaan semmoista, mitä kaikkea sun pitää ottaa huomioon, vaan että sitä, miten se niin kuin varsinainen, miten me päästään se viimeinen maili, että sä oot kerännyt ne tiedot, miten me päästään siitä varsinaiseen toteutukseen. Eli omaan mieleen se on yhtä tärkeä kuin se varsinainen selvitystyökin. Kyllä. Mutta minä kiitän tähän väliin. Nyt eletään jo videota lähemmäs 10 ja mulla ei ole vieläkään hyvää lopetusta, joten kiitän Larsia tästä osiosta ja nähdään seuraavassa videossa ja sanotaan vaikka, että täältä tähän. Heipä hei! Heipä hei!